Ai lähtee. No joo. On tulossa ihan Näin lähdettiin liikkeelle. Siitä on jäänyt toinen näistä Viipurin tytöistä pois. Saattaa olla myöskin asia. Jenni menee siellä tällä hetkellä tasaisesti tyylikästi menee kyllä Emma Villaan, Toijala Vallityttö. Hyvin tulee myöskin Noora Toivon mukana. Nyt tuli vaikeuksia siellä Jennille. Hänen juoksussa päättyy siellä takasuoran lopussa. Emma johdolla tullaan. Noora Toivo toisena. Toijala Vallityttö tytöt ottaa tässä kaksoisvoiton. Kannattaako siinä muuten Jenni josta loppuun, niin saa sen pronssin mitalin. Näin tulee Emma Villan. Erittäin hienosti haastaa myöskin Noora Toivo tässä. Emma voittaa 41-44. Todella hienoa.